Joo. Se ei tiedä sen koiran jalkojen ympärille, niin sä oot semmoinen pylväs ja perässä kulkija tänään ja koira tekee omat ratkaisunsa ja sitten sanotaan mitä sä saat. Ja mikä ikä nyt on? 4,5. Mitäs te olette harrastaneet? Toko ja PK ja Valtauksen. on vähän reagoitiin. Että ei oo paljon. Minkälaisissa olosuhteissa te asutte kaupungissa maalla? Omakotitalossa taajamassa. Miten se siellä pihalla vahtii se piha ja No nyt on me tosiaan vajaa vuosi sitten muutettiin omakotitaloon ja kyllä on oma revieri löytynyt. Päästeekö se pihalle? Päästään varoitushaukon kerran, mutta sitten suhtautuu ihan ei se Lentoleikkiä, taisteluleikkiä tai kepit. enemmän treeneissä tulee just leikkiä. Niin. Onko sulla muita koita? Ei oo. Onko tällä jotain ikäviä kokemuksia ihmisistä? Ei. Eikä ole mitään sairaan laittaa se käyttöön? Sillä on CD-lonkat, mutta se ei varmaan niin se Ei ole nyt tässä hinnassa. Joo, ei oo mitään. Hinnassa on Joo. nopeita juoksuja, mutta ei sitä ei. Maula. Hei, Paula! Sä oot tullut.
pyöräytä sitä käsiä. Otetaanko vielä? Sitten kävele vaan tänne päin. Sitten voit liikkiä Mauna. Niin kohtuullisesti, hillitysti, eli se palautuu heti sen hyökkäyksen lopetettua ja hyväksyy sen vieraan henkilön. Eli se on tämä +3. Taisteluhalu, miten se nauttii leukojen ja lihasten käytöstä. Kyllä se nauttii kohtuullisesti, mutta siinä nyt on pientä viivettä sen aloittamisessa ja sitten tossa, eli se ei ole ihan noussut tuonne suureen saakka, mutta kohtuullinen +2 ihan hyvä. Sitten tämä hermorakenne, niin tästä voi sanoa, että se on hieman rauhaton. Eli se vaatii aikaa vähän noihin palautumiseen ja sitten se stressaa itse. Kun se stressaantuu, niin sitten tulee tuo tyhjänpäiväinen haukku sieltä. Haukku sitten, joka on nimenomaan tuolta hermostosta sitten tulee. Eli se on se +1, eli se on yleisin koiran. Mutta voidaan sanoa, että se on niinku heikoin lenkki tässä koirassa, tämä hermorakenne. Että sen takia myöskin näihin laukauksiin sitten menee niihin ääniin. Että se hermosto ei välttämättä ole niin paras mahdollinen, mutta kuitenkin niillä pärjää varsin hyvin tässä elämässä. Temperamentiltään, miten oikea-aikaisesti se reagoi ärsykkeisiin, miten oikea-aikaisesti se niistä lopettaa ja niin päin pois, niin on tämä +3 vilkas. Se näkee ja kuulee ja reagoi ja oikea-aikaisesti ja keskittyy ihan hyvin. Kovuudeltaan, miten se muistaa epämiellyttävät asiat, niin kyllä se niin muistaa. Se selvästi tuonne haalarille mennessä niin pisti pienet jarrut päälle, mutta rohkaasti sitten miettii, että hän on iso mies, niin kyllä mä menen. Eli hieman pehmeä. Ja luokse päästävä. Se on luokse päästävä, mutta sillä on aavistusvara pidättäväisyyttä siinä käyttäytymisessä. Se on +2. Ja sitten se on laukaus kokemattomaksi laitettiin. Sen verran se reagoi noihin laukauksiin, mutta ei kuitenkaan vaikuttanut haastettua. 157. Pluspistettä eikä yhtään miinuksia. Niin sympateettista. Mä katson vaan, että se on laittanut tänne jonkun ykkösen, mutta se ei tule mistään, se on vaan vähennyksen kirjoittanut. Tai sitten kun tämä on kopioiva paperi, Niin just aivan se on, eli se ei merkitse mitään, mitä näkyy tuossa nimellä. Joo, no niin, kiitos.